No moikka moi, mä oon Minna Hirvonen Glitzer-Glam blogista ja seuraavaksi tehdään klassinen, mutta sähäkkä smokey eye meikki, joka on oikeastaan aina ajaton ja aina muodissa, mutta tällä hetkellä erityisen muodissa. Tässä meikissä käytetään PH Cosmeticsin 120 palettia, joka on niinku 3. ainos. Smokey eye meikkiä tehdessä kannattaa laittaa puuterijarrut, eli taputella silmien alle puuteria, jos tekee meikkipohjan ennen silmämeikin tekoa. Musta varisee aina vähän häivytellessä. Smokey eye meikissä kannattaa ehdottomasti pohjustaa silmämeikin pohjustajalla, jonka jälkeen laitetaan vaalea nude luomiväri, joka taas helpottaa sitä häivyttelyä. Otetaan vaaleampaa harmaata ja lähdetään taputtelemaan kevyesti väriä liikkuvalle luomelle ja vähän sisänurkkaa kohti. Sen jälkeen muotoillaan samalla värillä luomipakoon. Ja hahmotellaan vähän smokey meikin muotoa. Ulkonurkkaa tehdään nostetta kulmakarvaa kohti. Lähdetään luomivalon yläpuolelta kohottamaan vielä. Kevyesti vähän kerrallaan. Sitten lähdetään levittämään mustaa. Kevyesti lähdetään liikuttamaan ulkonurkasta sisänurkkaa kohti. Lisätään liikkuvalle luomelle ja suunta pidetään aina ulkonurkasta sisänurkkaan päin. Luomipakoa voi samalla vähän niin kuin häivyttelevää liikettä. Koska smokey meikin tummimmat kohdat on luomivaossa ja ulkonurkassa. Tässä vaiheessa voidaan laittaa alaluomi. Käytetään mustaa, lisätään aivan ripsityveen. Tätä kyseenomaista linjaa jatkaen. Tässä voidaan tarkemmin lisäillä mustaa ja intensiivisyyttä tänne ulkonurkkaan vielä.
Sitten lisätään harmaata alaluomelle, jolla häivytetään samalla rajaa. Sitten aletaan häivyttelemään yläluomen, jotta jäljestä tulee pehmeämpi. Laitetaan vaaleita kulmaluulle ja samalla häivytellään vielä tummia rajoja. Lisätään vaaleita luomiväriä kulmaluulle ja tumman rajalle ja sisänurkkaan tuomaan valoa, muuten niin tummaan silmämekkiin. Poistetaan puuterijarrut. Ja siistitään meikkipohja. Rajataan silmä kajalkynällä tai halutessa eyelinerilla. Mustaa luomiväriä ja taputellaan. Rajataan alaluomi ulkonurkkasta sisänurkkaa kohti ripsien tyvestä ja ripsien välistä täytetään niitä niin sanottuja koloja. Lisätään maskara. Lisätään poskipuna. Lisätään huulipuna. Kolmiulotteisuutta saadaan tehtyä huulimeikkiä taputtelemalla keskelle vaikka vaaleampaa sävyä. Tuo huulet esiin paremmin. Smokey Eye Makeissä käytetyt luomivärit löytyy täältä paletin alemmalta tasolta. Eli kulmaluulla ja sisänurkassa käytin vaaleaa tästä. Vaalea harmaa tästä ja musta täältä. Poskipunana Smokey Makeissä käytin tätä sävyä. Ja huulimeikissä oli käytössä pikkasen mauvemainen, punaiseen taittava sävy, luonnollinen, ja päälle taputtelin valkoista helmiäismäistä huulipunaa. Tutorial. I'm not even wearing any makeup right now. So, let's get started. So I'm going to be using my 120 color palette, but first I'm going to use my concealer and put it under my eye, because where else would you put concealer? And oh my gosh, I forgot to cut out the volume of this. Because I could hear like words in the background, and yeah, I'm just blending it in because I was listening to a podcast and apparently I forgot to cut out the volume. Yeah. So, I didn't even fast forward. I just thought of that. Oh well.
there's nothing I could do. I'm doing a voiceover right now. So now I'm using my primer and putting that on my eyelid, obviously. And now I'm just blending it in with my finger. This sounds funny. And now I'm taking this really bright pink color and putting it all over my lid. And yes, it turned out to be really messy. Just an FYI, if you have the BH Cosmetics 120 color palette first edition, oh yeah, I got it right. The pink is really bright and really messy. Oh, and in case you're wondering what podcast I'm listening to, because I said that earlier, I'm listening to Kid Friday. Search it on iTunes, it rocks. Okay, so now I am using this like really pretty shimmery blue color, and I'm putting that on the outside part of your eye, and I was pointing to it while I'm talking right now, and that really made no sense. And yeah, make sure it's really dark. Now I'm taking this purple color, and I'm making the blue and the pink blend, and I just got a message. Okay, and now I'm taking this like reddish pink color, and I'm putting it in my crease, and now I'm taking this like white color and putting it in like the inside corner of my eye and under my brow, and I put all the colors under my eye, but I didn't get that in frame, so this is what it looks like. And now I'm taking liquid eyeliner, and again, I didn't get it in frame, and that's what it looks like. And, yeah. Now I'm curling my lashes and adding mascara. Yeah, mascara. And the first song was Safe and Sound by Taylor Swift. Thank you guys so much for watching. This is a very long video, and I hope you guys like the look. It's very, very pretty. And bye guys, have a good day. I don't really know what else to say. What is up with my hair?